꼬역밖에. 또 해요, 그 새끼. Sä ja suhitte ja Dietri Aaltonen on tehnyt meille hienon kappaleen ja sieltä Laana kiseli jotain kivoja valoja tähän nyt niin tuota. Seuraava kappale kertoo jostain Hongista vai aavistosta, kun mistään kertoo? Ei oo mitään aavistaa. Se on ihan hieno kappale silti. Joo. Mitri Aaltonen. Jos kesällä syöt jotain pinkkiä valoon. Suurella T-llä. Tai K-llä, mitä nämä. T-K-llä tai K-T-llä. Jee, me on valmis. No soita nyt saatana! Aikuisrungeriffi. No nyt pitäis jo mennä! Siis tää krungeriffi, mikä ei kiinnosta ketään vaan. Thank you.
ihmeet lavalle, niin meitä yksi biisi täs vielä. Kiitos teille, ihan vituilla meininki.
vedetään sen nyt.